Mikko! Terve, Rane. Mitä mies? Mitä sä täällä teet? Vähän golfia ja politiikkaa. Hyvä. Moro. Terve. Mitä äijä? Mitäs toinen? Hyvä. Joo Mikko, nykyään kaikki päätökset tehdään täällä golfkentällä, että näyttäisi mulle pari vinkkiä tuohon swingiin. Ilman muuta voin näyttää. Politiikassa mä en kyllä ala sua neuvoa, mutta swingissä kyllä voin näyttää. No mä hoidan sen politiikan. Hyvä. Kolme eri otetta oikeastaan on, mutta mä pidän näin. Tulee rotaatio. Nyt näyttää hyvältä. Se on siinä. Juman kautta. Frane kuule. Näyttäis siltä, että golfaamalla sä et noita ääniä saa. Et luota siihen sun karismaan ja jatka samalla linjalla. Mut nyt on sellainen tilanne, että seuraavat kisat odottaa ja pitäisi lentokentälle lähteä. Alright Mikko, mennään. Lähdetään menee. Onko se mopon käynti? Hyvin hyrrää. Hyvä. Hei Mikko, tässä muuten olisit mieltä metroyhteydestä Helsingistä lentokentälle. Ihan niin kuin Lontoon malliin. Kyllä se kuulostaa hyvältä, mutta eikö se ole vähän kallista? No onhan se kallista, mutta se ei ole pois terveydenhuollosta eikä koulutuksesta. Se hoidetaan erillisrahoituksella, ottaa valtio mukaan. Ja mikä nyt olisi parempaa elvyttämistä kuin isot rakennushankkeet tällaisina aikoina? Mikko, käy ihmeessä kattoo frane.fi. No varmasti käy. Kyllä sä kuulut sinne valtuustoon. Antaa mennä.